No se on moro. Täällä sä taas ollaan Oppelinkin pusa, vaikka viime videossa sanoit, että ei enää Oppista videota tule. Ja tämä video ei nyt liity Oppeliin, vaan lähdetään kahtolemaan yhtä kelekan raatoa. Tarkoitus on itse tällä Oppelilla tänne tuua ja kieltämättä tää on vähän pieni tää Oppeli kelekan kuskaamissa, mutta kyllä me se tuonne saadaan, uskon niin. Mutta nyt mä otan tältä Oppelin perästä näitä renkaita ja ylimääräisiä tavaroita pois, niin se kelekka mahtuu tänne. Ja tosiaan vähän semmonen sikasäkissä ostos on tulossa. Nimittäin se on todennäköisesti moottoririkkonen moottorikelekka. Niin. En tiedä yhtään mitä sitä on tulossa. Tännehän me saadaan sukset menemään tänne tältä luukusta. Joo. Tännehän se auki. Liinoja isolla jää mukaan, niin saa ja sitten kelekka sidottua kunnolla. Kahtokaa. Olen ottanut jo PV-moottorin pöydälle. Elikkä homma pikkuhiljaa edistyy. Nyt mä oottelen vielä kumminkin sitä ennen tähän Suzukiin RM:n nuo kaasariosat, niin saajan tämäkin sitten ihan viimeisen päälle isku. Mä tulee semmonen korjaussarja tähän Keihinin kaasariin. Kaikki uutta. Sitten päästään testaamaan käyntiin tätä. Niin muuta kuin Oppeli käyntiä, lähdetäänpä käymään tossa kahtelemassa, mikä raato se siellä on. Minun luota sinne on noin 30 kilometriä, että ei pitkä matka olekaan. Tämä kun olisi tavaratilataan vielä metrin pidempi, niin olisi ihan hyvä kampe. Mutta tuonne ei ihan tule kelekkä täysin mahtumaan, jää vähän ovet auki. Katsotaan miten me sinne se saadaan, jos nyt kaupat syntyy. Mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on joku hinausoperaatio ja siinä on ihan ambulanssikin. Se on sinne muksahtanut. Nyt on ollut aika haasteelliset kelit kyllä tässä. Tää pöperiö täällä aika reilusti. Mutta joo! Tätä kelekkaa mulle tarjottiin. Todennäköisesti kyseessä on moottoririkkonen peli. Ja tuota noin. Puretaan se. Tarkoitus vähän purkaa ja kahtaa, että tuleeko sitä enää minun toimesta kelekkaa. Mä vähän luulen, että se on pahemmin leipäsu kiinni, niin mulla nyt ei ole aikaa sitä laitella. Mutta katsotaan, tuleeko se osina myyntiin tai myynkö mä sitä jollekin eteenpäin sen projektina. A few inches later. No niin, täällähän se Polariksen raato on. Nyt ollaankin jo heti viisaampi, että tämähän on puoli pitkästä. 136 ehdotaan on, niin se on tämän näköinen tämä valakone, eli 09 vuosilta. Ja kone siinä on ihan mysteeri, että mikä siellä on. Toinen sylinteri ei käy, eli ja oli ilmeisesti puristuksetkin ollut. Puristuksetkin katteessa. Että. Ja kyllähän me kaupat tästä näppästi, niin päästään kohta tallissa kahtamaan, että mikä siellä sitten on vialla. Ei muuta kuin hinnaamaan ja koitetaan saada se tuonne Opeliksin perään. Se on 3 vuotta seissyt tuolla tallissa ja nyt se näkee päivän valon tai pimiähän täällä on kuin mikäkin. Ja me hinataan se nytten tommosella Polariksen mönkijällä tuonne kyytiin. Pikku hiljaa, kohta ollaan jo Oppelin luon. No niin, jo vain me saatiin kuule Polaris kyytille ja ei se nyt pahastikaan jää nyt tuolta perää ulos. Yllättävänkin vähän. Sukset meni näppärsi tonne sisälle, mikä saati auki tuo laatikko, niin se meni yllättävän hyvin sinne. Ei muuta kuin lähdetäänpä kotiin ja kohti. Ja näinpä ollaan päästy taas kotitallille. Siellä on Polariksen raato kyyvissä. Hyvin pysy. Vähän se lunta sinne heitteli, mutta ei pahastikaan. Ei muuta kuin puretaanpa se pois.
Huhhuh, nyt on sisällä. Aivan kuin takijäinen tarras nuo ohojarvat tähän betoniin ja sitten tuolla ulkonäköön vielä tarpeeksi lunta. Mua ei täällä kotona noita siirtosarjoja tää. Tää tuli ainakin lämmin. Seuraavaksi vois vähän pikkusen puhistaa tuosta noita, niin näette kuinka siisti tämä kumminkin on. On, ja sittenhän meitä kiinnostaa, että mikä täällä, mikä se moottorissa täällä on vikana. Sitä voi vähän kahtella kohta lisää. No niin, heti ensimmäisenä laittoi akun lataamaan siihen. Nähdään paljon tällä ajettu. Arviolta oli noin 8000, mutta ainakin alle 10000, kun siitäkään ei ole ihan varmuutta. Ja kerrotaanpa nyt tämän kelekan tarina, mitä minä tästä tiedän. Se, keneltä minä tämän ostin, niin se on omistanut tämän heti useamman vuodessa. Eli viimeiset 3 vuotta tämä seisyi siellä tallissa, mistä me tämä haettiin. Ja tähän oli sitten, oliko se 2019 tehty tuossa Kuopion Polarisen liikkeessä, niin täydellinen koneremontti. Uusi sylinteriryhmä, eli se on se koko sylinterihässäkkä ja männät, takomännät oli laitettu ynnä muuta, mitä on tarvinnut. Ja sen jälkeen sitten olivat lähteneet ajelemaan ja se oli sitten järvesedällä alkanut käymään yhdellä pytyllä ja toisesta sylinteristä on puristukset hävinnyt ja sen verran sitä on diagnosoitu. Ja nytten se oli sitten 73 vuotta tallissa ja nyt se on sitten täällä minun tallissa ja olisi tarkoitus katsoa, mikä siellä on oikein homman nimi. Tuolla on laukku, tämmönen ihan mallisarjainen. Telamatto on hyvä, alkuperäinen. Senkin perusteella niin ei nyt aivan mahdottomasti ole ajettu. Runko ihan hyvän näköinen. Hakajousi täällä oli mennyt poikki. Se on niinku puoli pitkä, 136. Laitanpa, koska siellä virtaa vielä. Mitenköhän tämä... Mitenköhän sen saisi näyttämään? Oho. Ainakin startti pyörii. Starttihan siinä on. Mutta se oli kuulemma ihan ajamalla kumminkin yksi pytty siinä tonne talliin tuotu. Iskarit siinä oli vaihdettu uusi jossakin vaiheessa. Siinä tulikin yksi takaiskari mukaan ja kelekka pukiin sain mukaan, haetaanpa se. Kahtakaapa. Sain lämmittimen toimimaan. Hei, kun piti uusien. Sillä se alkoi toimimaan. Ja nyt seuraavaksi. Moottorin kimppu. Mun on pakko nyt heti niinkö samana iltana, kun minä olen tämän hakenut, niin kahdata mikä homma, mikä tuolla niinkö oikein on vialla. Puretaan sitä vähän ja selvitetään asia. Niin se pitäisi aika nopeasti olla kyllä homma tiedossa. Heti kun tulupa otti pois, niin osaa sanoa, että tuolla on se hämminki. Siinä on tuluppakin ottanut jotakin osumaa, niin siellä on jotakin vialla todennäköisesti. Äsken otin sen vähän rikkinä sen tulupan tuosta pois, mutta nyt kun sitten testasin, niin puristuksia on täällä pytyssä ja täällä sitten ei ole. Eli se rikkinäinen on tämä, tuo puoli. Ja nythän täällä on purettuna, tuosta otettiin vähän näitä vesilinjoja pois ja sitten kannesta kaikki pultit löysälle. Nythän tätä lähtee tämä kansi kohtuu näppärästi irti, sieltä vähän vettä tulee sieltä noin. Otan ne tuonne valumaan. Ja nythän meillä on mielenkiintoiset hetket käsillä. Katsotaan mitä Kolle on syönyt. Sieltä tulee kansi näppärästi. Ja no niin. Semmonen sikasäkissä ostos oli se. Elikkä siellä on kannessa vähän damaakea niin sanotusti. Tuo nakutusanturi näköjään jäi vielä kiinni. Niin ja joo, pati joo.
semmonen. Tämä vasensylinteri on hyvä, mutta tämä oikea ei ole ollenkaan hyvä. Sieltä on lähtenyt ihan männästä palasia ja jaa. Olisiko sylinteri sen säilynyt eheen? Eihän se oo. Sieltä on sylinterikin ihan sekö. Jee! Kahtakaa tätä mäntä. Ihan... ihan sekö. Aseen puolella on hyvä. Mutta... täällä jotakin... pahemman kerran vialla. No niin, nyt puhelimella niin näette tarkemmin. Elikkä tuolta... tuolta on sylinteri ottanut ihan kunnolla osumaan. Olisiko männän rengas pettänyt jotenkin? Ja tuo itse mäntäkin on ihan syönyt tuosta aika pahan näköiseksi itseensä. Ja noin saatiin selvitelty, että mitä siellä on vialla. Ja sehän oli tuo, täältä löytyy tämmöisiä palasia, leikannut kiinni. Olisiko männän rengas pettänyt, kun on tuolta puolelta haukannut tota sylinteriäkin ihan reilusti. Ja nythän me saatiin selvitetty, että tätä vehettä minä en tule laittamaan kuntoon. Mulla on niin paljon kaiken näköistä hommaa ja projektia, että joku toinen saa tämän laitella kuntoon, että minä en tätä laittele kuntoon. Tämä myydään tämmöisen näin korjattavaksi. Osinahan siitä saattaisi saada jonkun verran, mutta minä en jaksa tätä lähettelyrumpaa. Siihen minä en lähe, eli nyt te tiedätte, mitä olette ostamassa, että ainakin tiedätte paremmin kuin minä, että mitä olette nyt ostamassa. Leikannutta polarista ja sylinteriryhmähän se. No niin, se tuli nyt oikein vähän puunattua tuossa äsken ja se on, sieltähän paljastui ihan siisti kelekka. Siinä on muovit ehjät ja Ryde FX:n iskarit edessä ja oliko sinne telastonkin laitettu siellä Foxin iskari ja mikähän tuo etupukissa onkaan. Mattohan 32 millin harjalla oleva ripsavi. 245 pitkänä, jos niin kuin Suomen mittossa puhutaan, 136 tuumaa, puoli pitkä. Semmonen laitos tuli tänään sitten ostettu. No niin, vähän tuosta putsasinkin sitä, niin se on mukavampi ainakin kahtella sitä. Tämmönen peli tuli ostettua ja sitten todettu, että sylinteri kabut. Semmosta se näette kanssa välillä on. Mutta ainakin tällä hetkellä niin mulla ei ole itellä intoa tai kiinnostusta laittaa tää kuntoon, niin jos sulla tämmönen kiinnostaa, niin laita mulle viestiä. On tässä ainakin hyvää osaa, jos jotakin. Mittari lukemaan mä en tästä saanut vielä selville, kun tuo ei tuo mittari tuota herää. Sylinteriryhmä ja männän vaatii vähintään ja sitten selvittää, että mikä ihme sen on tehnyt, että se on leivonut kiinni. Jaa, täällä on hyvä työhansakki. Onpa paksut ja hyvät. Joo. Ei huonosti. Mä en tätä vielä aloita nettimottoa, että jos tämä kiinnostaa, niin kysäkää meikältä tuolta Instagramin tai Facebookin tai sähköpostin kautta. Linkit löytyy tuolla videon kuvauksesta sinne. Mutta kiitos, kun katsot videon, pistähän peukkua ja kanavaa tilauksen, niin nähdään sitten ensi videossa. Moro!